Päivää katsojat, minä vakoilen täällä todella vaarallisessa viidakossa Mr. Dinoa. Hän on lähtenyt etsimään viidakkoon minua, koska luulee, että olen eksynyt sinne. Mutta minä vakoilen häntä ja aion myöhemmin ehkä pelästyttää hänet. Joten nyt katsotaan, mitä Mr. Dinolle käy tässä todella vaarallisessa viidakossa. Ei piankään huomaa mua. Aikaa. No eihän tässä ois kulunut kauan. Vai mitä? Joka siinä mun vieressä on. Oi ei, myrkkykäärmeet hyökkäsi sen kimppuun. Kävikö pahasti hänelle? Mutta Mr. Dino on nyt tappelussa oudon puun kanssa näköjään. En tiedä miksi. No, hän kaivoitti hänet, siis puun. Mutta nyt hän löysi jonkinlaisen polun tuolla noin, joten hän lähtee kävelemään sitä eteenpäin. No, nyt minä lähestyn Mr. Dinolta, sillä tämä on todella paras vakoilu ikinä. Tuolla hän on. Tuolla hän on. Hän ei vieläkään näe mitään. Todella outoa. No, odottakaa hetki. Minä aion pelästyttää hänet, mutta laitan ensin hienon maskini naamalle, joten nähdään kohta. Mä vakoiluin sua koko ajan. Calm down, hei! Jeez. Rauhoitu. No, kumminkin. Mr. Dinon hienot hiukset näkyvät. Hän ei tykkää hiuksiensa näkyvän, kuten minäkään. Mutta tämä, joka yhtäkkiä nyt rupesi kuvaamaan, niin on meidän camera girl, joka tässä nyt kuvailee. Sano hei katsojille. Moi! Hyvä. Ja no, Nyt nyt me vakoilin tätä tyhmää, okei, kilttiä, todella kaunista tyyppiä, jonka me pelästytin ja se huusi ihan täysiä! Ja rupes rakemaan. Okei, rauhoitu. Nyt lennetään nyt lenkille. Joten nyt me aiotaan mennä kaksistaan lenkille. Tätä polkua pitkin. 3. Joten odota hetki. Come on, man!